Tervehdys arvoisat katsojat. Tässä on vielä illallinen tänään. Eli tässä on taas paistettua seitä sinapilla voideltu ja juustoa päällä. Yksi minitomaatti halkastu ja sitten jälkiuuni ruisleipää. Eli joo, mä oon kyllä innostunut tuota seitä syömään, että sä näin milloin mä kyllästyn, mutta nyt ainakaan tuntuu, että ei nyt kyllästy. Että hyvä, että raski puolet jättää pannulle huomista varten, että tuossa on kaloria 73 kaloria 100 grammassa. Eli tässä nyt on sitten joku 140, ja sitten kun se on vähän reilusti kaksi palaa, niin tässä on joku 180 varmaan sitten toi leipä. Ja tietysti juustosta tulee jonkun verran sinapista, mutta aika tälleen maltilla nyt on syöty. Edelleenkään ei ole mitään suunnitelmaa, mutta nämä tykkää vaan nyt tästä seistä, niin sen mukaan mennään.